No joo, päivää taas. Se olisi kaivuukausi aloitettu. Sukkela kytketty taas verkon perään ja mä oon tuossa vähän semmosia pieniä pihakaivuuhommia sillä koittanut tehdä Joo, ja niin kuin hyvin huomaa, että siinä nyt ei tällä hetkellä ole minkäänlaista tukijalakaa tuossa kaivurissa, niin pitäisi alkaa siihen jonkunlainen sitten rakentelemaan Joo, mä kävin hakkeen tämmösen 80 kertaa 80 ja 4 millin ainevahvuudella oleva RHS-putke. Sitä on semmonen 3,4 metriä, niin ajattelin, että jos tästä koittais tehdä jonkunlaisen tukijalan tosiaan tuohon. Niin. Siinä tuossa kaivurin rungossahan on kummallakin puolella tämmöiset tupeet. Ja ne on nimenomaan reilu 80 milliä isot, niin se on tuo palakki kun tehty tuohon sitten. Siinä on ollut ne alkuperäiset tukijalat paikallaan. Mä se sillä lailla tähän suunnittelin, että ensin tehdään semmoset lyhyemmät palakit, mikä tulee noista tuppeista alaspäin. Ja sitten vaan niiden alle hitsataan kiinni yksi pitkä palakki poikittain. Ne vois nämä pystypalakit olla semmonen noin 70 senttiä korkeat. Ja sitten siihen vielä lasketaan päälle se poikkipalakin vahvuus, eli se olisi niinku 78 senttiä korkea se tukijalaka. Ja sillä se saadaan sitten semmoiseen korkeuteen tämä kaivuri, että vetovarret olisi niinku aika lailla vaakatasossa. Tämähän on tämä rattori leveämmästä kohtaa, eli renkaan ulkoreunasta mitattuna niin 176,5 leviä. Niin mä sitä mietin, että jos siitä poikkipalakista tekisi 170 leviän, niin se sitten sopisi samasta reiästä, mistä se tämä traktorikin mahtuu. Tässähän olisi tässä mettäkärryssä paikallaan nämä Sukkelan alkuperäiset tukijalat, mutta nämä painaa sen verran paljon, että niin kauan kuin tuo kaivuri on nostolaitteessa kiinni, niin ei näitä kannata laittaa tuohon paikalle, että jos sen tuppisovitteella laittaisi tuohon, niin sittenhän nämä olisi vallan mainiot, mutta ehkä joskus sitten tulevaisuudessa. Toki tähän kärryyn olisi tarkoitus laittaa se mettäkuorma ja pankot paikalleen, niin nämä kyllä ajaa asiansa tosi hyvin tässä kärrynkin päällä. Että mitäpä näitä tästä pois sitten irrottaa. Laitetaan tosta tämä tähän ja leikataan sitten ne pystypalakit. Mitataanpa tästä se 70 senttiä tuohon. Sitten vielä vedetään suorakulmalla viiva siihen, niin tulisi suurin piirtein suora leikkaus. No. Kokeillaanpa miten se oikein tähän sopii. Sehän on aika pirun hyvä. Tehdään vielä toinen samanlainen ja ruvetaan sitten suunnittelemaan sitä poikkipalakkia. No niin, ja sitten ei muuta kuin leikkaa. Nehän vaikuttaisi aika hyvältä. Ei vaatisko enää se poikkipalakin tuohon alle, niin sehän alkaisi jo näyttää vähän tukijalalle.
nämä pitää nämä lukitustapireijät sitten porata vielä noihin palakkeihin. Mutta se minun pitää varmaan teettää tuolla paikallisella korjaamolla, kun mulla ei ole niin järreitä porrausvehkeitä, että sais 2 kasia tapireikää porattua tuommoiseen 4 milliä vahvaa RHS-putkeen. Tämän pituuksihan me mitattiin eilen se 175, niin leikataanpa siitä sen mittainen sitten ja aletaan sommittelee sitäkin tuonne paikalle. No vielä viimeinen. Tuosta ja noin se tulee suurin piirtein oikein. Seuraavaksi sitten pitäisi varmaan jättää vähän traktoria käynnissä ja nostaa tämä kaivuri ilmaa, siirtää tuo pölökkö vähän tuonne taaemmaksi ja työntä varrella säätää tämä suurin piirtein vaakatasoa, niin pääsisi sitten sovittaa se alapalakin tuonne kohdalle. Aika hyvä. Minua on vaan vähän epäilyttä, että tästä tuli kuitenkin liian pitkä tästä palakista. Tarkistetaanpa vielä. Oi. 42,7. Ja mitäs täällä näyttää? 35. Elikkä aika paljon pitäisi siirtää. Mitäs täällä nyt näkyy? 37 ja puoli ja 40 ja puoli. Vieläkin pitää siirtää. Nyt olisi niinku 38 ja puoli ja täällä 39. No se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Siihen vaan. Joo, sekka alkas olleen siinä jo niinku hitsausta vaille, että mä tuo huipputehokkaan Timcon puikkokoneen jo virittelin valmiiksi ja ei kai se ruvetahan vettää heppiä sitä ja kattoo, että menis suurin piirtein nuo pystypalakit tuohon suoraan, niin sitä pystyisi sitten vielä liikutteleen noissa tuppeissa. Ei mitään kärryä, että paljonko pitää olla ampeereita, kun ruvetaan tuommoista 4 milli RHS hitsää, mutta jos nyt sääjetään se vaikka tuohon 85 ja 110 väliin, olisiko siinä semmonen 100 ampeeria ja ruvetaan kokeilemaan, miten se puikko palaa.
Vaihdetaanpa puulikko. No. No niin. Jaha, liimapulikko. Eihän tästä tuu mitään. No voi pirana. No voi. Ei jumalauta. No nyt. Sitten totuuden hetki. Vieläkö se liikkuu tuossa tupessa? Sehän liikkuu just niinku sen kuuluu. Ei muuta kuin kiinni vaan. Joo, sitten kai se on sama ruveta vettää näiltä kanteilta kiinni. Siinähän on valmiiksi seevaustakin aika hyvin, että sen saa melko läpiästi hitsattua. Tuota en hoksannut tuota sivupuolta yhdestäkään kohtaa kyllä seevata, mutta toivottavasti se nyt kestää siinä sen mitä tarvii. No niin. Kyllä luulis pysyy. Pitää hakata kuonat pois tuosta ja vettää vielä yksi sauma lisää tuohon pintaan. Vejetään eka tänne toisellekin puolelle tuo eka sauma. Niin ei mene vahingossakaan kierroon tuo putki nyt sitten Onkohan sinä nyt vähän turhan paljon rakua? Ei kai. Oho, lähtepä karkaamaan. Pirskatti viekö. No, itse tätä toisesta suunnasta vastaan. Pitääkö vähän puottaa virtaa? Mennään aika levottomaksi. Peruukukka. No, eihän tämä oo mahdollista. Se vaan leviää tuonne koko ajan tuo reikä. Pirskatti. Minä kun ajattelin, että tämä olisi helppo homma, mutta nähtävästi sen tämänkin saa tehtyä hankalasti. Varsinkaan kun ei tiedä mitä tekee. No voi jukolauta sokka. Puotattaanpa vielä lisää. Eikä. Ei voi olla totta. Kylläpä se nyt vastustaa.
No niin, reikä pienenä. Ei oo enää paljostakin. Ehkä mä menen pikkusen liian reunalle tuon puikonkaan, niin voisiko se olla siinä vika? Ehkä. Hitsotaanpa vähän eri suunnastakin täyttyä siinä. Joo. Pikkuhiljaa se pienenee. Siellä on varmaan melko paljon värkkiä jo tuolla sisässä. No voi piru. Taas se karkas. Vitu. Oho. Ei se varmaan ole vielä ihan ummessa, mutta melkein. Kyllä se nyt näyttää. No nyt ois reikä ummessa. Ja hitsausjälki on yhtä kauniin näköinen kuin hitsaajansakin. Toivottavasti ne nuo loput saamat onnistus vähän helpommin. Ilman ylimääräisiä reikiä. Se on vähän haasteellista tämä takapihan hitsaaminen, kun hitsari ei tiedä mitä se tekee, kalusto on vähän mitä on, ja keneltäkään ei tietenkään voi kysyä neuvoja. Tämähän varmaan ammattimiehen silmissä näyttää aivan hirviältä touhulta, mutta toivotaan, että tuosta tukijalasta tulisi toimiva, ja se pysyisi kasassa. Seuraavaksi olisi sitten semmonen operaatio taas, että laitetaan verkko käyntiin ja kokeillaan, että sopiiko nuo paikolleen, ja jos ne sinne tuppeihin sujahtaa, niin sitten piirretään tappien reijät niihin ja toivotaan, että huomenna olisi mahdollisuuksia käydä porraamaan ne tapireijät muihin, niin saisi tuonkin sitten valmiiksi. No niin, ne olisi nyt paikallaan. Kyllähän ne oli tuo pitkällisen hitsauksen jälkeen niin nuo pystyputket mennyt pikkusen harilleen, mutta pienen taistelun jälkeen niin kyllä ne noihin tuppeihin meni. Aika tiukasti ne nyt tuossa liukuupi, mutta sehän ei toiselta haittaa, kun saa vain tapilla lukittua ne paikalleen, niin ne saa sitten olla siinä. Tuo korkeuskin tuli minun mielestä aika hyväksi, kun ajatteleepi, niin ne onpi nuo vetovarret nyt aika lailla vaakatasossa tuossa. En mä tiedä, onko sillä nyt mitään merkitystä, mutta minä se ajattelin sillä lailla, että
siinä on hyvä tavoite ja siihen nyt aika lailla päästiinkin. Että vielä pitäisi nuo tappien reijät tuohon tehdä. Ei tämä projekti nyt enää paljosta ole kiinni, että pääsee sitten koeponnistaan. Mä vaan luulen, että tältä päivää taitaa olla hommat tehtynä, kun alkaa vähän vettä ropiseen, niin pitää taas huomenna jatkaa sitten reikähommilla. Ja sitten nonne, nyt olisi reijät porattu. Ruvetaan sovittaa, että menisikö siihen tapit paikalle. Ja käännetäänpä tämä oikein päin ja sitten katsotaan, että kumpi putki tuli kummalle puolelle. Käännetäänpä tämä näin päin ja sitten ruvetaan nostaa se tuonne tuppeen. Joo, kyllä se niinku pikkusen tämän puolen putki niin meni vinnoon tuo hitsauksen jälkeen. Tuo toinen on tuolla hollilla, niin tämä menee vähän tuo sisäreunan yli, mutta vähän kun lyö siihen, niin sen saa onneksi menemään paikalle. No niin, sinne meni. Reikä kohdalleen ja sinne tappi. No. Laitetaan tuo. No. No niin. Silloin. Sitten sokaa paikalle. Laitetaanpa tähän. Oho. No. Tonne pitää etsiä pitempi tappi. Ei saa sokkaa paikalle. Voi paska. Joo, se olisi nyt tukijalakakin paikallaan ja tapikki meni paikalleen. Vähän jotenkuten, mutta välttävästi. Pikkusen meni reijät vinnoon. Mutta ei maha mitään. Heilutellaanpa nyt vähän puomia ja katsotaan, että kuin se keikkuu tuossa jalannokassa. Sehän toimi paljon paremmin kuin minä osasin odottaa. Eihän tuo keikkunut enää lähellekään niin paljon kuin silloin ilman tuota tukijalakaa.
Toki kun puomin kääntää suorana sivulle, niin totta kai se siinä vaiheessa nousee toinen puoli ilmaa, mutta se nyt on ihan ymmärrettävää, että siihen pitäisi, jos sen haluaa pois, niin laittaa joku hydraulisesti leviävä koivet, niin mutta ei me semmosia tarvita näissä pihahommissa. Pitää noita seurailla tuossa vähän, että kestääkö se tuommoisennaan vai pitääkö hitsata vielä semmoset viistotuet joko tuohon keskelle tai sitten tuonne laitaan. Siinä on vielä pikkusen kehiteltävää ja voihan sitä jatkossa sitten, jos haluaa jotakin hydraulista tuohon kehitellä, niin onhan siinä mahdollisuuksia. No niin, nyt kun siinä tuossa sukkelassa on tukijalat ja se nyt on muuten ihan kohtalaisessa iskussa, niin se olisi tämä yhdistelmä valmis tuonne Tuomiojan konepäiville huomiselle. Minä tuossa laittoin akun kiinni ja akkukotelon pellit paikalleen ja lanneetoista tarkisteli öljyt. Toiselta puolella se oli vähän vajennutkin, sinne piti lisätä tosiaan. Ja muutenkin semmoisen pikaisen yleissilmäyksellisen tarkistuksen tein tähän, että uskaltaa lähteä tuonne tien päälle. On vielä paljon kalustua tullut tänne, mutta tää vähän luulen, että huomenna tulee aika paljon lisää. Tällä tätä kalustua ihan mukavasti. Katsotaan, jos käydään tuossa jälkimmäisessä rattoriparaatissa vielä pärryyttä. Siinä on Valameetissä vähän pitempi nosturi. Siinä on komia 265 ja 165 S multipoveriverkuja. Siinä olisi keulapainotelinekin, mutta mä en tiedä, että sopiiko tämä tai tuommoinen tuohon minun verkkuun, kun tämä on tällä eri moottorilla ja näissä on vissiin eri etukehto. Niin kuulin juttua, että tuo ei välttämättä passaa. Tää 65 ei ainakaan käy 500. Joo. Sieltä tuli vähän välikommenttia. Komia 675. Ei se nyt sen huonompi ole tämä 702. Lapin kulta. Premium. Siihen ei tähän uudempaan, isompaan palmunkoppiinkaan, vai missä tämä oli valmistettu. Ei tämä palmu välttämättä ollut, mutta tuonne ei vinkka käy enää niin kovasti kuin mitä tuohon vanhaan ja pienempään ohjaamoon, mikä mulla on. Joo, täällähän oli nuorisolle tämmönen Bruder-kone näyttelykin ja täällähän on tämmönen aika tutun näköinen vammaskersantti piennosmallikin rakennettu. Se yksi paikallinen heppu täällä tekee näitä piennoismalleja. Täällä on tämän näköisiäkin vehkeitä tehtynä. Nämähän on ihan siistin näköisiä.
Täällä on vähän tämmöistä vanhempaa kopitonta kalustoa. Näkyy olevan Porschea ja Vortia ja Nuhuvia ja on siellä joku verkukin tuolla rivin toisessa päässä. Ja Valamettikin. Joo. Onpa siinä monenlaista. Siinä on Viattia ja Valamettia ja Setkakin löytyy tuolta toisiksi viimeisenä. Ja Nuhvi komeimpana. Jono ensimmäisenä. Vai onko se nyt sitten viimeinen? Siinä on myös komia pilleri jollakin. Istuinkin näyttää siltä niin kuin se olisi sohovan rummalla. Sinne on D5 ajettu Kukkulan päälle parkkiin. Siinä on kyllä siistiin kuntoon laitettu PM Volvo 800. En tiedä, liekko tuo koppi alkuperäinen. Taitaa olla joku Suomi-asenteinen. Tai mistäpä minä tiedän. Siinähän on työkuntoinen 6-vitoinen verkku. Ja vielä pari pyörillä. Ja aika siistikuntoinen 106-vitonenkin. Toki väärällä moottorilla ja ei näytä olevan edes multipoweria tässä. Kalusto lähtee taas paraatiin. Lähetäpä mekin. No niin, ja se alkaa tulla startin aika. Katsotaanpa missä järjestyksessä tältä kalusto lähtee tuonne paraatiletkaan. Koitetaan hypätä johonkin väliin ja ajaa mukaan. Joo, nyt sitä olisi paraatissakin käyty ajeleen ja nuo tukijalatkin pysyy vielä matkassa, että ihan onnistunut reissu siltä osin. Onhan ihmiset käynyt kattelemaan ja ihmettellyt, että kaikenlaisia romuja niitä löytyy. Mutta joo, eikä siinä. Päätetään tämä video näihin tunnelmiin. Katsotaan mitä keksitään sitten seuraavalle vilmelle. Niin moro moro.